No niin, hyvää maanantai aamua tässä, ja no viikonloppu meni ihan näppärästi. Se meni tässä ihan näppärästi ja tai no ihan miten sitten eilen tuli vettäkin niin perkeleesti, ettei päässyt mihinkään, ja sit mä kattelin vaan salkkareita, ja siinä se sitten se sunnuntai meni siinä sitten, ja nyt meillä olisi testissä, tai testaan tätä nyt samalla tässä. Sausekastiketta, kun mä laitan sitä tonne. Laitetaan sitä tonne. Puuron joukkoon, kun tehdään puuroa, niin jos se saataisiin sinne laitettua sitten nyt. Pieni lisäys tästä tonne, ettei paljon laita, vähän sen. Noin. Sitten jos tota. Ennen kuin toi vesi kiehahtaa tosta, niin otetaan me lusikka ja maistetaan tästä ihan pikkuisen. No tästä nyt tuli aika runsaasti lusikkaan, että tämmönen maisto sitten. Heti alkaa tulinen poltto. Oikein vahva. Eli tosi hyvä. Ihan just alkaa semmonen hyvä poltto, että nyt voidaan noita laittaa levyä pienemmälle. Ja sitten tota alkaa laittaa puuroaineita. Joo, katsotaan vähän ajan päästä. No niin, tän näköistä siitä sitten tuli. Noin ja siinä. Ruohon leikkuu menossa samalla tuo ulkona ja tommosta siitä nyt puurossa tuli sitten ja näistä jo maistoi, niin kyllä tää on hyvin ihan tulista on, ettei sanotaan nyt 3/5 tolle puurolle ja joo, ja viikonloppu nyt meni ihan 3/5, oli ihan viikonloppu, että se meni nyt ihan, ja harvittaa kun se eilen tuli vaan vettä. Joo, jos tää nyt tää maanantaipäivä olisi semmonen vähän parempi päivä, niin vois sitten tehdä jotain muutakin sitten, ettei ihan sisätiloissa pyörisi tässä sitten. Joo. Kyllä se tästä ihan, ja sitten täytyy ottaa tonne, kun posti tulee, niin sieltä tulee joku tärkeä lappu tulee postista, niin sitä pitää nyt tässä verrata tonne vähintään 12 asti, ennen kuin sit kun posti tulee, niin joo. Kyllä se tästä tämä aamu lähtee käyntiin ja näihin aamullisiin tunnelmiin täältä tähän.